Moikka ja oikein kiva, kun tulit mun uudelle videolle. Me ollaan lähes Mikon kanssa extemporeen Norjaan kalastamaan. Me oltiin siellä samassa paikassa myös viime kesäkuun 11. päivä. Ja tänään on 31.5. Et vähän niinku samaan aikaan ollaan. Ja matkakaverina meillä on Siiri. Siiri valikoitunut mukaan, koska siitä ei lähde korvaa ja se osaa olla kiltisti, niin sen kanssa on kiva varmasti kalastaa. Ja tää video on toteutettu yhteistyössä Weekend Bean kanssa. Tuolla näkyy vuoria kaukana tai tuntureita ja siellä on ihan täys talvi vielä, siellä on lumi maassa, mutta tätä nyt ei kyllä tässä kamerassa näy. Päivä. Saavuttiin siis Utsjoelle ja pitäisi pysähtyä pissulle. Mutta onkohan liian mikään paikka auki? On Utsjoellakin lehdet pois, mutta matkan varrella ei ollut. Joo, no ei ollut Utsjoella mikään paikka auki, kello on jo 7, niin 43 kilometriä vielä Nuorgamiin, niin enköhän mä kestä. Täällä on vielä jää. Aivan on joki vielä jääs täällä. Mikko kävi pissattaa Siiriä ja taluttamassa, mä kävin se peskistolla sisällä. Ja nyt meillä ollaan sitten pian Norjan puolella. Mistä tietää, että tää ollaan Norjassa? Häh? Mistä tietää, että ollaan Norjassa? Täällä kasvaa oksia. Maasta kasvaa oksia. Mitä nuo pilvet on? Pyyhitään ne pois! Nyt ollaan Varangevuonossa, tultiin tämmöseen ravintolaan syömään. Kivat nää ottotuk. Nyt me mennään norjalaisen kauppaan. Mun mielestä tää on hauskaa, koska täällä on aina niin erilaista kuin Suomen kaupassa. Kato, niin onkin. Varjettuja. Mocha is caffè. Mikä se on? Cappuccino. Oh, toi oli se hyvä, eiks ollutkin? Mut mikä toi pinkki on? Niin. Mitä eroa on pinkillä ja punaisella? No, ilman sokeri. Tämäkö on ilman sokeria? Tääkö tuolla? No sitten mä otan ton. Se oli sokerillinen. Enpä oo muuten ikinä salamipizzaa syönyt. Nytpä on. Tuli vähän kielimuuri vastaan ja sit mä vaan otin ekana, minkä mä löysin tuosta listalta. Samoin minkä Mikko, kun en uskaltanut ottaa mitään muuta. Täällä on 7 astetta lämmintä. Ivalossa oli kuitenkin 23. Turvamyö. Käytiin äsken Essolla. Tiikeri Esso. Tiikeri. Nyt me lähdetään Anninjoelle. Eli mikä se paikka on? Vesterelva. Jakobselva. Niinkö? Siinä on meri. Siellä on meidän määränpää, niin siellä paistaa aurinko. Onks toi meidän määränpää? No. Tässä on tää joki, minne me ollaan tullut kalastamaan. Ja kyllä täällä näyttää olemaan ihan kivasti tätä vettä, että liekkö tulee lohta täältä, kun on näin paljon vettä, Mikko. Meinaatko saada lohen tänään? Kolme. Viimeksi kun me ollaan oltu täällä, niin priorisaatio oli ihan vauva. Priorisaatio oli mukana. Ei ole läheskään niin korkealla vesi kuin silloin. Tuota keskustaa ei näkynyt tuosta. Ai, eihän näkynyt. Kastu, nyt ei ole toi ihan pikku 10 metriä. Niin, mutta en mä siitä siltikään pääse. Siiri, mihinkä sä oot menossa? Nyt me ollaan meidän mökin. On tää vähän isompi kuin meidän viimeksi. Viimeksi me oltiin tossa vastapäisessä mökissä. Se oli vähän pienempi. Täällä on 4 sänkyä. 4 sänkyä? No, onks sä 2 sängyssä ja mä siirin yhdessä ja siirin yhdessä? Mm. Täällä on. Meillä on muutama tunti tässä aikaa, että me lähdetään tonne joelle. Tai itse asiassa 1,5 tuntia enää aikaa, että lähdetään tonne joelle. Niin mä voisin nyt vähän kertoa tästä weekendbeestä teille. Mä oon helmikuusta asti ollut TestBee-tiimissä, eli Weekendbeen ambassadorina. Ja mikä se Weekendbee on? Niin suomalainen 2018 vuonna perustettu verkkokauppa, joka myy eettisesti ja vastuullisesti valmistettuja vaatteita, kenkiä ja muita reppuja ja asusteita. Mä voisin näyttää pari vaatetta, mitä mulla tuolta Weekendbeeltä on. Mä itse saanut viime syksynä jo tuon yhden kuoritakin, mitä mä oon käyttänyt syksyllä ja talvella ja nyt keväällä ja kesälläkin tulen käyttämään.
Elikkä siis ihan ympäri vuoden, mun mielestä se oli ihan täydellinen takki, koska mä pystyn käyttämään sitä ympäri vuoden. Se on sen verran iso, että sinne mahtuu talvella paljon vaatetta alle. Ja sitten nyt keväällä tietysti vähemmän. Ja se pitää vettä se takki. Niin se on hyvä. Se on mulla tänään mukana, niin mä näytän sen teille. Ja sit myöskin Merinovilla kerrasto. Ja kansi tutustuu kaikkeen niihin valikoimiin, mitä siellä on vaatteita. Ihan superhienoja, kestäviä ja laadukkaita. Mä näytän ensimmäisenä tämän itse asiassa repun, mikä mulla on kalastusreppuna tänään. Eli Fjällrävenin tämmönen konkken reppu. Ihan superhieno. Ja näitä oli siellä eri värisenä sitten viikempiillä. Tänne mahtuu just sopivasti mun läppäri tänne takataskuun. Ja kaikki munkin tavarat, mitä mulla on. Ja kattokaa. Mä näytän. Mulla on täällä mun kalastuspakki. Se on just sen kokoinen, että se mahtuu tonne. Näikö se, Mikko? Ja Siirikin on mukana, Siiri. Mä itse asiassa näytän. Mä ajattelin kalastaa tällä tänään. Onks tää Mikko hyvä? Kato, eikö se oo? Kato. Tää lottopeti. Eikö se oo? Tääkin vois olla kyllä tän kelin uista. Koska aurinko paistaa. Mikko, sanoppa mitä mielipide tästä tänään, kun aurinko paistaa. Normaalia. Sä aina sanot noin samalla lailla. Hyvää norjalaista suklaata, jos on kolme erilaista. Siiri, löytyykö sieltä peilikuvasta äsken toinenkin Siiri, miten se on mahdollista? Okei, nyt mä näytän tän Devoldin Herinovilla kerraston, mikä mulla on tuolta Viikempiiltä myöskin. Tää on tämmönen paksumpi. Mikko! Tää on tämmönen paksumpi Merinovilla paita. Täällä on tämmönen vetskari. Ja tän saa niin kuin käännettyä näin. Kuna. Tai sit pidettyä. Käännettyä. Onko minun Devoldin paita? Ei ole sinun Devoldin paita. Mikolla on kans tää sama Devoldin paita eri värisenä. Mä astin sille joululahjaksi nimittäin ton saman. Sama paita kuin tää, mikä mulla on. Mä en oo nyt ihan varma, onks näitä siellä verkkokaupassa nyt tällä hetkellä myynnissä. Mut suosittelen kyllä, jos haluat talveksi. Okei, elikkä siis ihan perus tämmönen vedenpitävä. Täällä on tämmönen tasku. Laitetaan täältä kautta. Aika smagee. Takki kyllä. Smagee. Vai mitä Mikko, eikö tää aika hieno? On se aika smagee. Ha? On se aika smagee. Niin, sit täällä on toi kiristysnauha myöskin. Tän saa niinku tänne näin. Mä tykkään pitää sitä tälleen näin. Mun mielestä se on smagee. Joo, munkin mielestä. Smagee. Joo. Minkä kanssa sulla oli Aapalinen yhteistyö? Aapalinen yhteistyö. Happy Huskies. Ja Siirillä on kans Aapalinen yhteistyö Happy Huskiesin kanssa. Kun Siiri on original. Siiri on alkuperäisen sun kanssa. Onko Siiri alkuperäinen Happy Huskies? On. Siiri on voittanut mennä 2014 vissiin vai 2013. Mä pakkaan tänne meidän reppuun nyt sit eväät. Otanko mä nää kaikki nyt tänne reppuun? Joo. Siitä ei muuta kuin meno. Aika hottis kalakaveri mulla. Täällä on mun oma puoliso. Ei, mun sormus jäi. Taas sinkkuna lähes. Mä ajattelin, että jos löytyis tuolta jokivarresta jotenkin poikia. 9 astetta lämmintä. Tuolla on sateenkaaripallo. Mikko tutkii, että mihin me mennään kalastamaan. Tai me saada vielä kalastaa, kun vasta tunnin päästä. Bää! Pieni! Me etsitään nyt hyvää paikkaa. Me ollaan vissiin mennä sinne samaan paikkaan, missä me oltiin viime kesänä. Tuolla se näkyy. Ai se meidän laavu. Laavu näkyy. Mikko. Muistatko, kun mulla oli viime kesänä kalastusmaa, kun me oltiin juutoilla kalastamassa. Mulla oli yksi tehtävä, huolehtia auton avaimista, että ne pysyy kuivana. Kuinka mulla kävi? Kuinka sulla voi käydä, se on yksi tehtävä. Pysyykö ne auton avaimet kuivana? Mm. Ei ne pysynyt. Siiri, Siiri, Siiri. Täällä on paljon pupuja ja lampaita. Siiri on mulla tässä myöskin. Kannattaakohan teidän nyt tulla siihen, kun mulla on tällainen susihukka täällä, tuolla pieni lampas.
Voi olla. Ihan ekana mulla olisi täällä uistimen valinta. Oisko Mikko tää hyvä? Onks liian tumma? Nyt ois puitten hakkuuta, mutta täällä on siis tämmösiä. Ja näistä mun pitäis hakata meille polttopuita, että me saadaan tulet tehtyä. Joo, ei tuu mitään. Täällä, ai täällä on saha. Mutta sahasta puuttuu terä. Voi juku. Jollakin haluttaas mun makkara. Nyt on kello 12 paikallista aikaa yöllä. Eli Suomen aikaa kello 1 yöllä. Nyt kalastus alkaa siis täällä. Kesäkuun ensimmäinen päivä. Siirillä on syntymäpäivä nyt! Hyvää syntymäpäivää, Siiri, 12 vuotta! Okei, eli täällä siis alkaa kesäkuun eka päivä tää kalastus. Kello 12 illalla, tai yöllä, niin nyt se alkaa. Mikko on ihan fiiliksissä. Mä jätin mun virvelin vielä tonne laavulle. Mä katson, kun Mikko heittelee ja sitten mä kalastan sit hetken päästä. Joo, ei oo tullut mitään. Mikko vaihtoi virveliin ja... Mekin Siirin kanssa äsken heiteltiin virveliä Siirin kanssa. Siirin mielestä tää on tosi jännittävää. Nyt me lähdetään pois täältä. Nukkumahan kämpille. Vai vaihdetaanko me paikkaa alemmas? Mikko lähti vielä tonne alas kalastamaan, mutta... Me jäätiin Siirin kanssa autoon. Kello on Suomen aikaa 2.44 nyt. Vähän ehkä alkaa väsyttää. Siiri seuraa tarkasti, että missä Mikko on. Mikko menee tuolla. Olisiko se Siiri halunnut mennä Mikon mukaan tonne? Jaha, tultiin takaisin tälle kämpille ja nyt mennään nukkumaan. Niin. Huomiseen. Paljon onnea vaan, paljon onnea vaan, paljon onnea, Siiri 12 vuotta. Paljon onnea vaan. Nopeet aamupissatukset synttärisankarille. Meidän pitää luovuttaa toi mökki ihan pian. 20 minuutin päästä varmaan. 12 pitäisi luovuttaa. Nukuttiin vähän myöhään, mutta oltiin aika myöhään nukkumaskin. Ja siellä Siiri koirakaveri. Ei tullut kalaa. Katsotaan, me mennään nyt vielä. Nyt onneksi kiva auringonpaiste. Ei täällä silti mikään kovin lämmin on, mutta kiva mennä kalastamaan vielä. Onko se lähdössä kalastamaan taas, Siiri? Onko 12-vuotiaana kalastamaan? Laitetaan luukko kiinni. Paikka 2. Me oltiin eilen tuolla toisella puolella, että mä ehdotin Mikolle, että jos tullaan tänne alas toiselle puolelle. Tässä olisi hyvä paikka heittää virveliäkin, tossa ei ole niin kova virta. Jep, tää oli hyvä paikka. Nyt me lähdetään huoltoon, saadaan hakemaan puita. Saadaan tehdä nuotio. Ei tarvi sillai kuin eilen, niin katkoon noista puista, millä kirveen. Tai siis ne oli kaadettuja puita, mutta... Katsotaan, tuolla on iso lohenkuva. Ostettiin aamupalaksi tämmönen paketti ja kahvit ja puita. Mitä? Siinä on sun se päällimmäinen. No pekonit ei kyllä vielä näytä kovin hyvältä. Mitkä? No pekonit. Mitä noi on? Siis onks tässä juuri jauhelihapihvi ton leivän päällä? Onko joo. Hyvää munaleipää.
Mulla jäi virveli kiinni tuohon oksaan, Mikko tulee pelastamaan muppia. Siiri äitille jäi oksaan kiinni. Ne leikkurit. Aha, onneksi ei tullut kalaa. No. No olipa helppo poikkaa sitä tuo siima. No. Kohtaa tuosta. Mä ajattelin, miksi ei tämän katso. Ei tänne sillä lailla aivan mahdoton matkaa ole. Lyhyempi tänne on kuin rollo. No on. No Kirkkoniemellekin on lyhyempi kuin Rovaniemelle. Ivalosta. Nyt me lähdetään kotiin. Mulla oli tämmönen uisti, mutta ei tullut mitään. Elikkä se tietää sitä, että ei oo kalaa ollenkaan. Nyt on aika sanoa Anninjoelle heippa. Laita Siiri luukku kiinni. Lähdetään Rema 1000 kauppaan. Elikkä siis se on niinku Norjan. Onko se Norjan K vai S-Market? Rema. Mä sanoisin, että S. S-marketti. Ja sitten Kuupo on vähän niinku K-marketti. Niin mun mielestä. Niin. No me mennään sinne ostamaan Elinalle tuliaisiksi suklaata, se pyysi. Ja sitten käydään katsomaan, mitä muita norjalaista ruokavalikoimaa siellä on. Sitten kotiin viemiseksi. Nyt lähdettiin ajelemaan Vatsööhön vai Vardeen. Kumpi se on? Vatsö. Vatsö. Me ollaan purettu. Tossa oli ennen paljon pitemmälle tuonne, mutta nyt on. Oh, mutta onks tehnyt ton laiturin? Ei. Hauska värisiä taloja, kato kun eri värisiä. Mun mielestä meidän autotallinkin vois... Meidän autotallinkin vois maalata eri väreillä. Taas tulee punainen Tesla, mutta tuo on kyllä kyläringillä, koska toi tuli äsken meitä vastaan. Meni taas. Tos, koska... Vähän isompi Rema 1000. Miten se sanotaan norjaksi? Rema 1000. Niinkö? Joo. No muistinpa nyt yhtäkkiä. Mitä ne on? Ei, no nuketteja, ei varmasti. Leivän päälle laittaa. Tai juustoa. Noita tuubia. Eikä osta mitään tuubeja. Ai oikeesti? Norjalainen irtokarkkivalikoima. Täällä on ihan samoja jätskiä. Onks tässä jätskiä? Mikä se on? Mustikka energia. Ota! Haluatko? Haluan. Mustikka on mun mielestä hyvää. Oi kato, varmaan hyvää vaniljajäätelöä. Oikeesti. Näyttää toi pakettikin. Näitä suklaaleviä mun piti Elinalle ostaa. Nää on kulman hyviä. Sitten Siirille syntymäpäivälahja, mutta mä ostan nyt kyllä jäätelön. Hyvää syntymäpäivää Siiri 12 vuotta. Tultiinko me Los Angelesiin? Elikkä siis, me olemme Danebrugessa. Mikko, sun virveli on jäänyt tuohon. Nyt saavuttiin kotiin. Juoksutin koirat ja ruokin ne vielä. Ja tota, kiitos ihan super paljon, että katsoit mun videon. Paina peukku ylös, jos tykkäsit. Me nähdään taas seuraavalla videolla, joten siellä asti. Moikka! Mulla on kädet täynnä.